Panou vastaan Jaakko-Antti Peltola. Peltola syöttää ensimmäinen erä 0-0. Stroke. Vaihto 1-0. Vaihto 1-1. Väri. Oikealta 2-1. Et pallo, Jappi rupeaa väistämään pikkasen siinä vaiheessa, kun Rafael on menossa pallolle. 2-1 oikealta. Vaihto 2-2. Kolme kaksi vase. Pari, kiitos. 4-2 oikealta. Vaihto 3-4. Vaihto 5-3. Vaihto 4-5. Saat Rafael Letin siitä, mutta siinä oli kyllä tilaa lyödä. Let pallo. 4-5 vasemmalta. Sä löyt itse keskelle, ei Letti. 5-5. Vaihto 6-5.
Äri, kiitos. Syöttö oli oikein ja vaihto 6-6. Vaihto 7-6. Vaihto tasan 7. Väri. Vaihto 8-7. Vasemmalta 9-7. Väri. Oikealta 10-7 eräpallo. Erä Orfano 11-7, erät 1-0. Viistoista. Aika. Molemmat pelaat kentälle. Orfano johtaa erin 1-0 ja syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Vaihto 1-1.
väärin. 2-1 vasen. Oikealta 3-1. 3-1. Tänään mun mielestä oli ihan ok. Mun mielestä oli ihan ok se haku. Vaihto 2-3. Pikkasen erikoinen, mutta mun mielestä ihan ok. 2-3. 2-3. Väri. Tupla. 2 kertaa lattias. Vaihto 4-2. Vaihto 3-4. Let pallo. Se oli ihan ok lyönti, joo, mutta kyllä sun pitää silti antaa mahis kaverille ehtiä sinne pallolle. 3-4. 3-4. Net pallo. Kolme neljä oikealta. Väri. Tasan 4 vasemmalta. Vaihto 5-4. Kuusi neljä. Vasemmalta 7-4. Oikealta 8-4.
Vasen 9-4. Oikealta 10-4 eräpallo. Erä Peltola 11-4, erät 1-1. Erät 1-1. Kolmas erä. Peltola syöttää 0-0. Pallo hyvin lähellä strokea. Vasemmalta 0-0. Joo, siis jos se pallo olisi pomppinut, niin olisi se nyt ollut ihan selkeä letti, mutta ikävä kyllä tosta ei voi antaa. Ei letti. 1-0. Se lorahti nikkiin tuolla Rafa, ja muuten ilman muuta letti. Kaksi nolla vasemmalta. Väärin. Oikealta 3-0. Vasemmalta 4-0.
5-0 oikealta. Vaihto 1-5. Tästä moppaa. Vaihto 6-1. Seitsemän 1 oikealta. Väärin. Vaihto 2-7. Vaihto 8-2. Oikealta 9-2. Oikealta. Pallo. Siellä oli Rafael linja siellä edempänä. Siellä oli edempänä linja pallolle. Let pallo. 9-2. Peltola syöttää oikealta. Oikealta. Let pallo. 9-2. Vaihto 3-9. Vaihto 10-3, eräpallo.
Erä Peltola 11-3, erät 2-1. Viistoist. Aika. Pelaat kentälle. Peltola johtaa eri 2-1 ja syöttää neljännessä erässä 0-0. Ari. 1-0. Kaksi nolla. Roukki. 3-0. Oikealta. Oikealta. 1-3. Vaihto 4-1. Viisi yksi oikealta. Kuusi yksi vasen.
Oikealta 7-1. Strokki. 8-1 vasemmalta. Vasen. Kyllä mä annan Jappi, tiedätkö tostakin nyt strokin. Toi on tapahtunut vähän turhan usein nyt. Vaihto 2-8. Väri. Vaihto 9-2. Oikeat 10-2 ottelupallo. Ei letti. Erä Peltola 11-2, ottelu 3-1.